Thaimaassa talvilomalla ollessani olin paluumatkalla kotiin ja lentokentällä Bangkokissa tullivirkailijat löysivät minulta 15 grammaa heroinia kätkettynä kameraan ja minut pidätettiin ja minä jouduin thailaiseen naisten vankilaan. Tuo Thaimaan vankila oli aivan kamala, mihin mä jouduin. Meitä oli yli 60 naista samassa huoneessa, ilman sänkyjä, ilman patjaa. Edes tyyny ei ollut sallittua. Pitkiä housuja emme saaneet käyttää, emmekä myöskään siellä saaneet tupakoida, mikä sinänsä oli ihan hyvä asia. Ruoka oli aivan kamalaa, mitä valtio antoi. Se haisi ihan järkyttävälle, kun kalat tuli kalatorilta. Niissä oli jo eläviä, isoja, pitkiä matoja, jotka sitten kalat laitettiin aurinkoon, että ne madot sitten, suurin liha lähtisi pois sieltä. Tuohon vankilaan oli pakko sopeutua. Siihen oli aivan pakko sopeutua. Silloin kun minulle luettiin tuo tuomio, 33 vuotta, 6 kuukautta, niin minä ajattelin, että voi hyvä tavaton, että tähän rotan koloon, kun minä tulen kuolemaan, mutta samalla kuitenkin minua lohdutettiin. Mä sain lohdutuksen sanat, että älä itke, et sinä ole yksin. Ja se ahdistus ja se sisäinen tuska, mikä minulla silloin oli, kun mä sain ensimmäisenä aamuna kuulla, että mä saan ehkä 50 vuotta, jos mä tunnustan, mutta jos en tunnusta, niin mä saan 100 vuotta. Ja mä ajattelin, että missä ihmeen hullujen systeemissä mä nyt olen. Se oli aivan jotain sellaista, mitä mä en ole koskaan elämässäni nähnyt, enkä osannut edes kieliä, en osannut englantia enkä thai-kieltä. Puhuin ainoastaan suomea ja ruotsia, kukaan ei mua ymmärtänyt. Ja mä olin aivan ummikko siellä, mä olin ainoa pohjoismaalainen, 30 ulkomaalaista, noin 1800 thainaista. Ja se ahdistus minussa oli niin syvällä, mä tajusin, että kukaan toinen ei pääse minussa niin syvälle kuin Jumala. Ja mä aloin sitten niin kuin etsimään sisäisesti Jumalaa niin kuin ajatusmaailmassa, niin että okei, mä olen nyt niin kuin, mulla on vaan seinä edessä, mutta jos tuo katto, jos tuonne ylöspäin vielä olisi tie jotenkin auki. Ja niin minä sitten aloin etsimään Jumalaa. Ja kun Suomen asianhoitaja tuli mua tapaamaan Thaimaan vankilaan, niin minä kysyin häneltä hänen ensimmäisellä vierailullaan, tunnetko suomalaisia sellaisia, joilla on asiat Jumalan kanssa kunnossa, tahdon tavata heitä ja minä haluan saada suomenkielisen Raamatun. Ja niin siinä kävi, että lähetysseuran lähetit tulivat minua tapaamaan sinne. Aina sitten kerran viikossa sain tavata heitä 20 minuutin ajan ja he toivat minulle suomenkielisen Raamatun, jota sitten rupesin lukemaan. Ja erityisesti Jeesuksen elämä puhutteli minua, hänen opetuksensa, millä tavalla hän kohtasi minun kaltaisiani ihmisiä, kun mä ajattelin, että Jumala on syyttävä ja tuomitseva ja yritin itseni nostaa saappaista ja ei se koskaan onnistunut, mutta Jumalan sana sanoo, että hän on syntisille armollinen ja tuohon sanaan niin minäkin sain uskoa ja vastaan otin sitten Kristuksen pelastajana. Aina kun menin oikeuteen, valehtelin, että olen syytön. Mutta kuitenkin Jeesus sanoi, että perkele on valheen isä ja siinä ei ole mitään totuutta. Ja taas erään kerran, kun nämä lähetyssaarnaajat tulivat minua katsomaan sinne, heillä oli tiedon sanat minulle Jumalalta. Nämä oli ne sanat. Seuraavan kerran, kun menet oikeuteen, tunnusta ainoastaan, älä pelkää. Jumala voi avata vankilan portit sinulle, milloin hän itse haluaa. Ja kun minä kuulin nämä sanat, sydämessäni aivan välittömästi olin tienhaarassa. Oli valittava totuus tai valhe, Herra Jeesus Kristus tai tuo paholainen, jonka vanki minä olin jo aikaisemmin ollut ennen vankilaan joutumista. No, tuossa hetkessä minä päätin, vaikka tähän rotankoloon kuolen, niin minä valitsen Jeesuksen ja minä seuraavan kerran oikeudessa tunnustan. Ja niin tunnustinkin. Ja sitten kun minä tuon päätin, niin tunsin kuinka lämmintä jotain tuli tänne minun pääni päälle ja kyynelet alkoi virtaamaan silmistäni ja nämä lähetyssaarnaajat kysyivät, että tahdotko sinä vastaanottaa Jeesuksen? Minä sanoin, kyllä tahdon.
Ja he kysyi minulta 3 kysymystä. Uskotko, että Jeesus Kristus on Jumalan poika? Kyllä. Uskotko, hän kuoli ristillä vuodattaen verensä puolestasi? Kyllä, uskon. Uskotko, että hän nousi ylös kuolleista ja istuu Jumalan oikealla puolella ja rukoillakseen myös sinun edestäsi tällä hetkellä? Uskon. No mikä estää sinua vastaanottamasta Jeesusta? Ja näin minä sitten rukoilin, Jeesus tule sydämeni asumaan, anna syntini anteeksi ja ole minun elämäni Herra. Ja tuossa hetkessä minä näin hengessäni, kuinka aivan sellainen niin kuin syntireppu tiedäksä, reppu, missä oli paljon kiviä, se syntitaakka, se kirposi pois minun hartioiltani ja pyhä henki, tuo lämmin, tuo tuli minun sisälleni, pyhä henki tuli minuun. Ja tuon hetken jälkeen en ole enää koskaan ollut yksin. Vankilan päivärytmi oli sellainen, että aamulla 6 avattiin meidän huoneiden ovet ja me naiset päästiin sitten pesulle. Ja niin ensi alkuun siellä kun mä olin, niin ei ollut oikein mitään tekemistä ja mitä olisi tehnyt. No mä rupesin sitten lukemaan englantia, opiskelemaan itsekseni englantia, sitten myös thai-kieltä. Sitten kun mä olin saanut tuomioni, niin minä jouduin sillä osastolla mä jouduin tekemään työtä. Eli mä pääsin sitten kampaamoon, pesemään hiuksia ja sillä lailla. Ja sitten mä rupesin aamuisin sitten urheilemaan, että mä rupesin juoksemaan semmoista vihreätä semmoista nurmikenttää ympäri. Ja sitten huomasin myöskin, että siellä on 3-vuotiaita lapsia ja alle sen. Mä rupesin leikkimään heidän näiden lasten kanssa ja vein heille ruokaa ja saippua ja bla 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 auttamaan toisia. Ja sittenhän siinä kävi niin, että se työpaikka minulta jäi ja minä sitten rupesin vaan auttamaan ihmisiä siellä rukoilemaan heidän puolestaan. Ensimmäinen rukous yhden naisen puolesta oli tällainen. En osannut vielä oikein kunnolla englantia enkä thai-kieltäkään, mutta halu oli kato palava niin kovasti, että mä haluan rukoilla kuule sun puolesta. Kuule tämä anteeksi antamuksen voima ja rakkaus Kristuksessa, se muuttaa kuule, että se niin kuin se rekki lyö kaiken pimeyden vallan ja voiman meissä. Ja minä muistan sen ensimmäisen rukoushetken siellä riisimatolla. Minä menin erään thailaisen luokse ja sanoin hänelle, että you and me, you. Minä rukoilen sinun puolesta. Ja se nyökkäsi, joo, sopii. Ja minä rukoilin suomen kielellä. Ja se on ihanaa, että Jumala ymmärtää suomea. Ja sitten minusta tuli siellä niin kuin semmoinen hyvän tekevä. Diakoni sanotaan nyt näin. Eräänä päivänä minut kutsuttiin taas kerran sinne vartijoiden koppiin. Ja mentyäni niin sinne siellä olikin vankilan johtajatar, jonka silmissä oli saanut kyllä suuren armon. Että hän oli hyvin armollinen ja sellainen laupias minua kohtaan koko ajan. Hän sanoi, että kuule, nyt on niin, että kuningashuoneelta on tullut sinulle kirje tänne, että sinut on armahdettu ja minun täytyy päästää sinut menemään juuri nyt ja että poliisiauto odottaa sinua tuolla. No, kun minä sain kuulla sen armahduksen ja kolmannetkin vankilan portit avattiin mulle ja kun kolmannen portin yli on minun jalkani oikea astumassa vapauteen ja vasen on vielä siellä vankilan puolella. Siinä samassa tulee Jumalalta minulle sana ja Herra sanoo näin, että sinä et koskaan tule tekemään tavallista työtä. Minulla on sinulle työtä aivan tarpeeksi. Ja sitten minut vietiin poliisilaitokselle ja siellä oli sitten tämmöiset kalteriputkat. Mutta minun putkani ei laitettu lukkoon sen tähden, koska minut oli jo armahdettu. Ja siinä käytävän toisella puolella siellä oli 5 vankia, thailaisia kaikki. Minä menin näille pojille puhumaan evankeliumia ja 5 minuutin kuluttua kaikki 5 olivat polvillaan vastaanottamassa Jeesusta Kristusta. Amen. Vankilasta vapautumisen jälkeen olen usein vieraillut vankiloissa ja aina tahdon eri maissa myöskin mennä vankiloihin vierailemaan ja viemään ihmisille hyvää sanomaa. Siellä on paljon aarteita. Paljon sellaisia aarteita, jotka on kätkössä vielä ihmisissä, niin sen minä haluaisin erityisesti niin kuin terävöittää sinulle, että se mitä sinusta sanotaan, oli se sitten hyvä tai paha,
niin annat sen kaiken niin kuin, annat sen vaan niin kuin aina, tiedätkö, Jumalalle sillä tavalla, että sinun sisimpäsi on jatkuvasti hyvässä sellaisessa levollisessa tilassa niin kuin taivaan Isän suhteen. Et sano ihmiset sitten tai sorsii tai mitä tahansa, niin et anna sille tilaa, vaan että sinä omalla olemuksellasi, ajatusmaailmassasi, omassa puheessasi ja käytöksessäsi aina pyrit rakastamaan, aina pyrit antamaan anteeksi ja aina pyrit katsomaan myöskin sen toisen parasta, niin tiedätkö, silloin sinun haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Tietenkin me tulemme erilaisista lähtökohdista ja kärsineet erilaista vankeutta ja erilaisista syistä. Mutta sen minä haluaisin sanoa, että jos sinä haluat, sinulla on halu kertoa tästä elämän muutoksesta, jonka Kristus on sinussa aikaan saanut, niin ole rohkea siinä, sillä sinä voit auttaa sillä omalla todistuksellasi muita. Mutta sitten, jos sinä et tahdo kertoa niistä vaikeista asioista, että olet ollut ja koet, että häpeät sitä ja näin, niin silloin älä kerro sitä, ei ole pakko kertoa, mutta omalla kohdallani minä, niin tiedätkö, kun Jumala on pyyhkenyt sen syyllisyyden totaalisesti pois, se on niin kuin pois pyyhitty. Ja sitä paitsi, minulla on hyviä ajatuksia siitä vankilasta sen tähden, että se vankila muutti minua. Minä muutuin sisäisesti. Ja tuon 5 vuoden karenssin jälkeen, kun sain taas palata Thaimaahan, niin minä vein kaikille 1800 vangille plus vartijoille. Minä vein heille lahjoja jokaiselle, joku semmoisen pienen pussin alusvaatteita, saippua ja hammastahnaa ja mitä kaikkea. Ja vartijoille paljon suuria, isoja, koreja hedelmiä. Että tiedätkö mitä, mikä on kaikkein parasta sinun ja minun elämässä se, että me saadaan olla Jumalalle kiitollisia. Hän on kuullut meidän rukouksemme ja auttanut meitä tähän päivään asti ja auttaa ikuisesti.